Soriseva harju. Kaikki mitä tapahtuu Pispalassa. Tervetuloa Tahmelan huvilaan. Eli nyt aloitetaan paneelikeskustelua rasismi Suomessa. Aluksi esitellään itsemme. Minun nimi on Mari Lukkari ja olen toimittaja ja toimin tämän paneelikeskustelun moderaattorina. Ja mun nimi on Lama Kortti. Mun nimi on Jäsen Rahma. Ja minä olen Claudia Rivaru. Kiitoksia. Ja voitteko lyhyesti kertoa omaa tarinaanne? Mistä olette kotoisin ja milloin olette tullut Suomeen? Joo, että mä tulin Suomeen 2015 lopussa, ihan marraskuussa. Ja mä tulin Syyriasta suoraan Suomeen, mutta tulin silloin turvapaikanhakijana sodan takia. Kotoisin Syyriasta ja tulin Suomeen 2010 lopussa, ihan lopussa, että niin ei lasketa 2010, koska niin on ihan niin kuin missä päivä. Niin, mä tulin perheeseen perustana, että niin kuin mun lapsin äiti on suomalainen. Joo. Mä tulin 2003 vaihto-opiskelijana Suomeen. Suunnitelma oli olla vuoden Suomessa. Se vähän venyi. Ja nyt mä oon jo 2 vuotta Suomessa. Ja siis pysyvästi muutin Suomeen 2007, kun tutkinnot oli suoritettu Saksassa loppuun. Kiitos Jässer, Claudia ja Lama. Tosi hienoa, että olette täällä. Lähdetään sitten keskustelemaan. Aihe on rasismi Suomessa. Ihan aluksi, miten rasismi on näkynyt? Puhutaan vaikka nykyajasta verrattuna aiempaan. Kyllä, että pitää muistella, että jokaisessa paikassa että on rasismia, että ei vain Suomessa. Ja jos me puhutaan Suomesta, kyllä se on paljon vähemmän kuin muissa paikoissa. Ja että miten mä näen nyt nykyään rasismia Suomessa, että kyllä se, että nyt mulla on paljon helpompi tilanne, kun mä osaan suomen kieltä. Ihan ok, että ei sano vielä hyvin, koska mä yritän koko ajan kehittää. Mutta se helpotti tosi paljon. Mutta vaikka sitä ei ole riittää mihinkään, esimerkiksi että mä käytän huivia. Että kyllä heti näkyy, että jos mä käyn paikoissa, jossa ei ole oikeasti tuttunut näkee ulkomaalaisia tai muslimien naisia, että heti sitten näkyy, että kuinka ne ihmettelee, jotkut sanoo jotain pahaa ja jotkulla on vähän ennakkoluulo, että jos mä oon muslimi, että sitten ehkä mä oon vähän pelottavaa henkilöä hänelle. Ja kyllä, että joskus mä ymmärrän, kun että ei ole oikeasti paljon tietoa tehty Suomessa, mutta joskus se on, jos hän ei tee mitään mulle, kyllä mulle ei haittaa, mä ymmärrän, mutta jos se alkaa vähän, että esimerkiksi, että myyjät on tapahtunut monta kertaa, että joku myyjä ajattelee, että mä otin jotain ilman maksaa, tai että mä vielä muistan, että kerran mä olin vaatekaupassa, ja vaikka se on täällä Tampereella, että jossa on paljon ulkomaalaisia, kun mä lähdin paikalta, oli joku piipa-ääni, ja mä en tiedä mikä oli vika. Ja vaikka mä olen lähtenyt monen naisen kanssa, hän vain kutsuu minut sinne ja katsoo, että jos mulla on jotain repussa tai mun vaatteessa. Ja nyt, että mä puhun ihan että vähän arkijutuista. Ja jos mä puhun vähän työelämästä, että mä oon itse ollut 4 vuotta varhaiskasvatuksessa töissä. Ei kaikki, mutta vähän työntekijät, että on puhunut mun kanssa, että mun aina pitää olla vähän tai enemmän kiitollinen kuin heitä, että mä oon töissä. Vaikka että oikeasti varhaiskasvatuksessa kaikki hommat ei tarvii valtavaa hyvää suomen kielitaitoa. Että se on riittävä, että mä osaan olla lasten kanssa, mä osaan tehdä hommia. Mutta monelle ei ollut riittää, että mä oon tehnyt kyllä silloin paljon enemmän hommia. Että sitten mä halusin näyttää, että kyllä mä oon hyvä työntekijä täällä. Ja että jos emme puhu, että kuinka paljon kommenttia voi tulla lapsen vanhemmista tai joku työntekijästä. Joo, että jos
Jos me puhutaan ihan pienistä asioista, kuinka vaikuttaa. On paljon lisää vielä, mutta annan vähän vuoroa seuraavalle. Kiitos. Joo, että mitä näkee yrityksessä viime kesänä, että kun tämä politiikka ja kaikki, kun tämä nousi esille toi viimeiset kirjoitukset. No on jonkun verran, kun mutta välillä piilossa tai jotain. Niin, mutta mun henkilökohtaista, mitä mä koen siitä rasistin ja monella maahanmuuttajalla sama asia, kun valmistui täällä Suomessa ja mulla on täydet pisteet, mitä mä oon opiskellut, mutta kun mä haen työtä, että ei tule edes vastauksia tai kiitoksia tai jotain. Tää vähän tuntuu surullista, että mistä johtuu tää syy, että vaikka mulla on Suomen tutkinto ja jos puhutaan siitä ehdollisuus ja täällä, että mä osaan hommia, mä oon ahkera, mä saan stipendi koulussa ja mä oon tosi ahkera töissä ja sitten silti ei ole riitä, että pääsee työelämään ja sitten miten mä voin osallistua yhteiskuntaan jäseneksi, jos mä en pääse työelämään ja antaa mulla mahdollisuus. Tää ennakkoluulot vielä, ehkä suomalaisille on vielä, en mä tiedä onko tuore maahanmuuttajat täällä Suomessa ja niin, voi olla sen takia, että vähän ennakkoluulo on tosi ja kynnys on vielä korkea. Ja sitten arvellaan, että tuossa se on pelkästään se ulkomaalainen nimi, minkä takia ei vastaa. Joo. Joo. Niin mä voin allekirjoittaa nämä asiat, vaikka mä olen valkoinen nainen Keski-Euroopasta Suomessa täällä. Tiedän, että olen aivan eri asemassa, mutta silti jos etsii asuntoa, niin ei kutsuta näyttelyyn, kun on ulkomaalainen nimi ja vähän epäilyttävää. Niin kuuluu sitten jälkikäteen, että näyttely oli. Niin sitten, miksi mut ei kutsuttu? Joo, ei kaikki kutsutaan. Joo, vähän vaikea. Ja sitten, työelämässä sama asia, niin haluaa aina olla vähän muita parempia, näyttää koko ajan, että mä ansaitsen tämän. Niin, mutta silti vaikka kuinka on ahkeraa ja tekee työtä, niin kyllä sitten jossain kohtaa lasikattoa tulee vastaan. Että en tiedä, kyllä aika monista syistä voi olla, että on nainen, voi olla, että ulkomaalainen, voi olla muita syitä, että lasikatto tulee, mutta se on olemassa. Voiko tätä kutsua rasismiksi, niin vaikea sanoa, riippuu vähän tilanteesta, mutta kyllä semmoisissa ihan pikkuasioissa se näkyy. Ja nämä asiat on hyvä, että niistä puhutaan, niistä keskustellaan, että ne tulee näkyväksi, että mistä se, mitä tapahtuu ja missä ne ongelmat on. Kyllä. Kiitoksia Claudia, kiitoksia Jessa ja kiitoksia Lama. Ja tässä tosiaan puhuttiin lasikatosta. Ihan yleisesti kun puhutaan lasikatosta Suomessa, niin viitataan just tähän sukupuolten väliseen lasikattoon eroavaisuuteen siinä, että miehillä on paljon helpompi nousta johtoasemaan kuin naisten. Mutta on muitakin erilaisia lasikattoja. Nyt tässä esimerkiksi nostettiin esiin tämä lasikatto, että sieltä kantasuomalaiset, joilla on suomenkielinen nimi, ovet aukenee huomattavan eri tavoin. Ja vastataan huomattavan eri tavoin. Puhutaan näistä vielä tarkemmin myöhemmin, mutta Jesser mainitsit jo nuo tämän kesän aikana tulleet kirjoitukset. Oletan, että viittasit tähän uuteen hallitukseen. Ja seuraavaksi haluaisin kysyäkin teiltä, että oletteko seurannut näitä uuden hallituksen ympärillä nousseita kohuja, näitä eritoten perussuomalaisten kansanedustajien kirjoituksista, teoista, nousseita kohuja, jossa ollaan avoimen rasistisia, ja onko se aiheuttanut, mikäli olette seurannut, niin onko se aiheuttanut teille jonkinlaisia reaktioita, pelkoa, epävarmuutta? Mitä? Vähän tulee nyökkäilyä ja sitten tulee hiljaisuus. Ei kommentoida. Joo. Joo, kyllä mulla on vähän siihen
yhtymys, että miten tämä niin eilen oli, kun äänestetty siihen luottamus, että niin kun annetaan sille niin luottamus ja sitten ai ei, tämä niin saa jatkaa. Mutta niin lähtökohtaisesti, kun niin 15 vuotta sitten, kun hän kirjoittaa ja antaa, niin hänellä jatkaa, että ei silloin ei edes annettu mitään tuomioa. Ja sitten kun tämä suomalaisten heidän poet, mitä sä sanoo? Se on heidän ajatus, että kuinka kauan sä olet vahvaa siihen maahanmuuton vastaassa ja pääset parempaan asemaan. Ja nyt on annettu hänellä vielä mahdollisuus päästä vielä vaikuttamaan meidän arjeen. Niinpä. Ja tässä just se, että Riikka Purra, joka nyt erityisesti on noussut esiin näiden vanhojen kirjoitustensa myötä, jotka olivat todella kovan rasistisia, niin nimenomaan näillä kirjoituksilla se hänen suosionsa on syntynyt. Ja näiden kirjoituksen varassa se hänen asemansa, missä hän nyt on, lepää. Ja toi on iso juttu, että nyt annettiin luottamus. Mutta onko noi herättänyt teissä reaktioita itsessänne? Miltä on tuntunut huomata noita kirjoituksia? No siis mä oon tätä pitkään seurannut kyllä ja kyllä myös sillä silmällä, että kun siis saksalaisena seuraa tämmöistä keskustelua, niin kyllä siis kuuntelee toisella korvalla, mitä AfDn edustajien suusta tulee, niin täsmälleen samat sanat vain suomeksi, täsmälleen samat argumentit, sama vihapuhe, niin valitettava yhteys siihen. Ja se on paha, että toi on lisääntynyt täällä niistä tämmöistä, siis vihapuheista se alkoi ja siis varsinkin koronapandemian jälkeen niin tuntui jotenkin, että se on jotenkin kiristynyt ja ihmiset ei osaa enää käyttäytyä. Siis ei kaikki, mutta huomaa, että jotkut ei enää oikeastaan osaa olla ihmisten kanssa, osaa keskustella, osaa ottaa kritiikkiä vastaan, osaa jotenkin vuorovaikuttaa valitettavasti. Ja sitten ne purkaa kaikki pahan olonsa johonkin someen tai jopa julkisesti. Ja se ei todellakaan ole kiva. Ja Lamalla mulla on vähän eri näkökulma, koska että mä en seuraa oikeasti paljon. Mä en seuraa ollenkaan politiikkaa, en ole kiinnostaa. Että se on riittää, mitä olen nähnyt Syyriassa. Mutta nämä tekstit, mikä on julkistettu kesän aikana, mä en ollut surullinen, mä olin iloinen. Koska että se näytti enemmän ihmisille, että täällä kutsutaan rasismia. Koska samat sanat, mitä hän on sanonut, mulle on sanottu tosi paljon naisista tai mieheltä, jotka he puhuvat heistä, että ne on tosi hyviä ja ihania. Ja ei ketään sanonut heille, että tämä on hyvä, että tämä on ihan rasismia. Mutta kun että tämä tekstit on julkistettu ja ihmiset enemmän vastaa ja puhuu ja monet lähtevät vaikka ulos sanomaan, että Suomessa ei ole rasismia ja kaikki nämä vastaukset. Mä olin tosi iloinen, että monet ihmiset nyt ymmärtää, mikä rasismi tarkoittaa, koska mä uskon, että monet tekevät samat jutut, mutta eivät ymmärtää, että tämä on rasismia. Ja vielä se näytti, että se näytti mulle, että ollaan tässä, että ollaan osa yhteiskunnalta. Että mikä reaktio oli Suomessa. Mä olin tosi iloinen, että okei, sitten mikä olen nähnyt tähän asti kaikissa vuodessa, ei tarkoita, että se on suuren osa suomalaisesta, ei se tarkoita, että se on paljon vähemmän, koska olen nähnyt, minkälainen reaktio oli. Loistavaa, tosi tärkeää, että toit esiin tän näin, koska tämä on tullut nyt esiin ja myös me nähdään tämä vastareaktio. Äsken oli mielenosoitus, jossa olin puhumassa. Meillä on tämmöinen hyvä kampanja rasismia vastaan täällä Pispalassa ja tämä keskustelukin on osa sitä kampanjaa. Ja siellä mielenosoituksessa oli aivan valtavasti ihmisiä. Kaikki sanomassa ei käy. Ja just
komppaamassa tätä aivan samaa. Ja se oli kuin vastaus minulle, että kaikki mitä olet kuullut niissä vuodessa ei tarkoita, että se on ihan ok, koska olet ulkomaalainen. Tämä on rasismi ja sä voit sanoa ei. Aivan loistavaa. Täytyy vielä vähän palata tuohon, mitä Claudia sanoit. Viittasit AfD:hen. AfD, Alternative für Deutschland, vaihtoehto Saksalle. Se on tämmöinen oikeistopopulistinen puolue. Voi hyvin verrata persuihin, perussuomalaisiin Suomessa. Kun sanoit, että siellä on tismalleen samanlaisia sanoja käytetty, voitko hieman konkreettisemmin kertoa, että minkä tyyppisiä ihan samanlaisia? Koska tämä ilmiö ei koske pelkästään Saksaa, eikä pelkästään Suomea, vaan ihan koko maailma. Joo. No siis kun kuuntelee niiden edustajien haastattelut, mitä ne sanoo koulutuspolitiikasta esimerkiksi, täsmälleen samat asiat kuin täällä Suomessa, mitä täällä perussuomalaiset vaatii ja miten puhuvat siitä, miten niin kuin asiat pitää muuttua kouluissa. Se on täsmälleen sama asia ja kielenkäyttö, eli niin kuin aina yritetään vetää se rajaa vähän jossain muualle, eli aina venytetään vähän rajoja ja katsotaan kuinka pitkälle voi mennä. Ja sitten jos se hyväksytään, niin sitten siirretään se vielä vähän enemmän. Eli niin kuin sama strategia, niin huomaan, että se on käytössä. Ja se on... Joo. Samat sanat vaikka, niin on vähän pahempia omalla kielellä. Totta kai aina. Kun mä kuuntelen ne saksaksi, niin ne iskee enemmän, mutta kun mä kuulen sen suomenkielisen version, niin se ei ole vähemmän pahaa. Kyllä. Me ollaan hieman nyt sivuttu niitä teidän omia kokemuksia rasismista. Jo aluksi kysyin myös sellaista kaksiosaista kysymystä, että mikä on ollut tilanne ennen ja mikä on nyt. Kun ajatellaan niitä hetkiä, teillä on kaikilla aika pitkä aika, kun te tulitte Suomeen, niin mikä on muuttunut, jos ihan omakohtaisia kokemuksia miettii tähän päivään? No mä oon nyt busy. Niin, se voit aloittaa sitten. Niin. No kun 20 vuotta tuli vaihto-opiskelijana Suomeen, niin se oli tietysti vähän eri asiaa, kun tullaan opiskelijana Suomeen, niin on vähän semmoisessa yliopistokuplassa, mutta silloin ei ollut vielä kovin yleistä, että ulkomaalaiset oppisivat suomen kieltä. Suomen kielen kursseja oli tosi vähän ja tosi huonoja. Ja voin melkein sanoa, että niistä huolimatta mä oon oppinut suomen kieltä. Mutta ja silloin, kun yritti puhua suomea, niin pienellä aksentilla tai isommalla aksentilla, niin ihmiset vaihtoi heti englannin kieleen. Eli se kun jotenkin yritti puhua ja toinen vastaa heti englanniksi, niin sitten ei tule semmoinen onnistumisen tunne. Mutta kun vaatii, että hei, puhu mulle suomea, niin sitten ymmärsin, että joo, okei, selvä, mä puhun sulle sitten suomea tästä eteenpäin. Nyt se on ihan normaali, että kun tulee Suomeen, niin pääsee suomen kielen kurssille ja oppii kieltä, mutta silloin se ei ollut kovin yleistä vielä, ja ihmiset ei ollut tottuneet siihen, että ulkomaalainen puhuu suomea. Miksi joku haluaisi tätä kieltä oppia? Oli aivan ihmeessä, että joku halusi tätä oppia. Mutta nyt se on aika normaali. Ja hyvä niin, että ihmiset tottuu siihen, että okei, tältä se suomen kieli voi kuulostaa myös. Ja onhan Suomen sisälläkin eri muutteita. Joo, se on ihan hyvä, että suomalaiset oppii siihen, että joo, kyllä meidän kieli ei ole niin vaikea, koska aina suomalaiset on ollut hyvin ylpeitä siitä, että se on niin vaikea kieli, että kukaan oppii sitä. No, ehkä tässä me nyt sujuvalla suomen kielellä. Nimenomaan. Onko samantyyppisiä kokemuksia? Joo, että kun mä tulin Tampereelle, mä tulin 2017. Mä muistan, että mihin mä menin, kaikki yritti puhua minulle englantia ja mä olin
vastaan suomen kielikurssille. Mä halusin harjoitella, kun oikeasti kaikki tietää, että Suomessa ei ole helppo harjoitella puhua, kun ei ole paljon sosiaalielämää täällä, että kun meidän kotimaassa sitten se oli mun paras tapa, että jos joku yrittää puhua minulle englantia, heti mä vastaan, en ymmärrä englantia, vaikka mä osaan hyvin englantia, mutta mä oon ajatellut, että jos nyt aloitetaan englanniksi, että varmaan hän ei, miksi hän tarvii sitten puhua suomeksi minulle. Että heti, mulle kesti vain kuukausi, että kielikurssilla, että mä puhun kaikkien kanssa englanniksi, mutta sitten mä oon puhunut miehen kanssa, että hän sanoi, jos jatkat näin englanniksi, et voi oppia. Ja mä oon ajatellut hänen sanasta ja miettinyt, että joo, hän on ihan oikeassa. Sitten jos joku yrittää puhua minulle englanniksi, anteeksi, en ymmärrä, ja niin toista, että sitten mä ymmärrän, mistä hän puhuu. Ja mun mielestä, että nämä oli tosi ihania hetkiä, koska he antoivat mulle tosi ihanaa ideaa Suomesta. Että täällä suomalaiset kyllä haluavat, että ulkomaalaiset oppii suomea ja osaavat suomea. Ja ne on just mitä sanot, että vaikka jos sanot vain 2 lauseita suomeksi, ne sanoo, oi ihana, sä puhut tosi hyvin. Muistan, että kun mun taso oli, että vain mä osaan monta lauseita, mä olin silloin vain 2 kuukautta ehkä kielikurssilla. Ja sitten mä aloitin puhua ihmisten kanssa, kaikki sanoi mulle, puhut tosi hyvin, ja mä uskoisin, että mä puhun tosi hyvin. Sitten, että mä olin tosi rohkea puhua enemmän ja enemmän, koska kaikki sanoo mulle, että sä puhut tosi hyvin. Ja nyt mun taso on paljon paremmin, mutta nyt kun mä tiedän mitä tarkoittaa, että puhut hyvin, aina mä sanon, ehkä mä en osaa vielä ihan täydellisesti suomea. Niin, että se on muuttunut se merkitys. Joo, voi. Mutta sanon kuitenkin, että puhut tosi hyvin. Tarkoitan sitä. Mutta mites sulla on? No aikaisemmin mä asun Kyproksella, kyllä silloin mä opin kreikan kieli niin helposti. Ehkä johtui siitä, että kun ihmiset niin siinä keskustelee ja on enemmän sosiaalisia. Täällä Suomessa hyvin niin monet tai niin suuri osa niin turvautuu omalla kuplalla ja niin siihen, mitä pääsee niin rikkomaan, niin lähtee vaikka niin shorttalk tai tällaista, että niitä on tosi vaikea. Mutta joo, pikkuhiljaa alkaa oppia sitten kyllä sama huomasta, että niin kun lähtee puhumaan ja mä asun jossain vaiheessa Lappoolla, missä niin ihan siellä ei ole yhtään niin maahanmuuttaja. Silloin ei ole muuta kieltä, että mun suomi, että niin mä käytän se kieli, puhun ja sitten kyllä pääsee oppimaan paremmin. Se on vaan aika silleen, miten kun sanotaan, että koira oppii uimaan, kun se heitetään veteen, niin toi Lapua voi olla ehkä hankalin paikka aloittaa. Et sen jälkeen ei helpottaa. Tässä viittaan nyt ihan vaan poliittiseen historiaan, kun se on ollut aika hankala. Mutta sitten kun on siitä selvinnyt, niin sitten helpottaa. Joo. Ja nyt siinä uimahallissa, niin kun lähti saunaan siellä, niin ihmiset avautuu enemmän. Ehkä enemmän päättyy, että sitten pystyy puhumaan enemmän. Niin kyllä sitten alkaa juttelemaan ihmisten kanssa ja pääsee oppimaan paremmin. Oikeasti mulla oli vähän eri kokemus. Mä oon oppinut suomen kieltä ihan ihmisistä sen takia, että joskus sitä mulle on vähän vaikea puhua ammattilaisista, koska mä oon puhunut ihan kadulla. Mulla oli vähän lyhyt kielikurssi, mutta sitten äitiyslomalla mä olin koko ajan vauvan kanssa bussilla puhumalla ihmisten kanssa ja kaupoissa ja aina mä olin lähtenyt sinne aamulla, koska siellä on vanhat ihmiset, jotka ne haluaa ja odottaa, että joku puhuu heille. Mä muistan, että joskus kesti meidän keskustelut noin 2 tuntia, että mä olin joku ihmisen kanssa puhumassa. Että oikeasti mulla oli mun mielessä, että suomalaiset odottavat enemmän, että joku tulee puhumaan ja sitten, että jos hän odottaa kyllä joku puhua hänelle, kyllä hän puhuu. Mutta jos hän ei ole valmis sitten, että ei voi puhua hänen kanssa esimerkiksi, kun hän on lähdössä töihin. Että kyllä, että ihmiset pitää olla vähän rohkeampi puhua ja olla suomalaisten kanssa. Kyllä, ja sitten se vaatii ehkä tänne tulevalta 2 verroin rohkeutta. Pitää tehdä se aloite. Joo. Mites haluatko Claudia kuuntelee siellä kommentoida jotenkin? Ei. Joo, samoin. Tässä vaiheessa, ennen kuin me mennään ihan tähän niin kuin keskusteluun viimeisimpään kysymykseen, mä haluan hieman palata siihen, kun me Laman sun kanssa tutustuttiin, me oltiin samalla kurssilla polarisaatiosta
kurssi täällä Tampereella ja sit mä heitin sulle kevyesti kysymyksen. Tiesin, että olet Syyriasta ja sitten mä kysyin, että mutta miksi Suomi? Oliko se tämä kaunis luonto? Niin sä reagoit siihen, että ei. Kerro siitä. Anteeksi. Joskus mä oon liian suora. Anteeksi. Ei, koska mä oon kasvanut vuorella, mikä tarkoittaa mulle, että vuoret aina parhaat. Ja jos joku sanoo mulle, että tulee tähän, että Suomen luonto sitten kuulostaa mulle tosi oudolta, koska varmaan ei. Koska mä rakastan meri ja vuori, mitä oikeasti täällä ei löyty. Mutta miksi Suomi? Koska mä tulin turvapaikanhakijana, mitä tarkoittaa mulla ei ollut toinen vaihto. Että oikeasti en ole itse välittänyt Suomi, mutta Suomi on välittänyt minua. Koska kun mä olin pakkomatkalla, että mä muistan, että kaikki maat tai kaikki ihmiset maan rajoilla, ne sanoo meille, että hei nyt lähtekö ja no ja kaikki laita kiinni, että se oli ihan katastrofi, että oikeasti silloin et halua ajatella, että mihin mä toivon lähteä. Kyllä silloin me ajateltiin enemmän Iso-Britanniasta, koska siellä puhutaan englantia ja mä oon kuullut, että siellä on enemmän muslimia, mikä oikeasti mä oon ajatellut, että se voi olla helpoin meille. Mutta sitten matkalla sinne oli tosi vaarallista ja meillä oli pieni poika, hän oli 4-vuotias. Sitten me ajateltiin, että lähdetään vain ihmisten kanssa. Ja mä muistan, kun me oltiin Saksassa, joku työntekijä sanoi, että joo, ihmiset lähtee Suomeen, koska siellä on paras maa lapsille. Oikeasti tämän lauseen kanssa me tultiin tähän. Ja ne sanoi, että yleensä, että ei kestä pitkään saa, olisiko luvan, ja tämä oli iso valehtelu, koska me kesti vähän yli vuosi, ja monelle kyllä kestää paljon enemmän. Sitten mä vielä palaan tuohon noin, että Suomen luonto ei sunkaan ihastuttanut, koska eikö se ollut niin, että metsä ja hiljaisuus tuntui pelottavalta? On, että aina mä oon puhunut paljon että tästä asiasta, että kun joku sanoi, että esimerkiksi, että kun mä olin paljon työntekijöiden kanssa, jotka työskentelevät maahanmuuttajien kanssa, ne eivät ymmärtää, kun joku tapahtuma on metsässä, miksi ihmiset ei tule. Ja ne sanoivat, että tämä on tosi kiva ja paistetaan makkaraa ja miksi eivät tule. Että oikeasti haluatteko, että ihmiset tulee metsään? Itse mä en käy metsässä, jos ei ole pakko. Mä muistan, kun mä oon lähtenyt töihin, kun tuo kaverit sanoi, että nyt on metsäretki. Koko ajan mä sanoin, mä voin siivoa koko ryhmää, mä voin tehdä kaikki hommat, mutta älkää sano mulle, että nyt me lähdetään metsäretkelle. Heidän mielestä se oli paras hetki meidän töissä ja mulla oli pahin hetki. Koska heti kun mä olin metsässä, se on tosi pelottava juttu. Se on tosi hiljaa. Koko ajan kun mä kävelen lasten kanssa, mä pidän lapset kiinni näin ja mietin, tuleeko täällä karhu, mikä täällä löytyy tai mikä oikeasti voisi tapahtua. Jos mä huutan, ehkä ei ketään kuulu. Ja vielä tää pakkomatka vaikutti tosi paljon, koska tää pakkomatka oli ihan Euroopassa ja melkein samanlainen metsä oli. Että tämä vähän, että vaikutti mun näkökulman metsälle, että metsä tarkoittaa minulle jotain pelottavaa ja pahaa ja oikeasti nyt mä oon vähän helpottunut, että nyt mä oon sosiaalinen opiskelija. Meillä oli tää metsäosuus, että pitää puhua metsästä ja kirjoittaa kokemuksia. Mä oon kirjoittanut mun kokemus, mutta mä haluaisin vähän tehdä erilainen, voin sanoa, mä en tiedä, mutta mä yritin kohdella vähän, että mä oon kävellyt joka päivä noin 5 minuuttia metsässä. Oikeasti suomalaisilla ei ollut metsä, se oli mun kotin lähellä. Mutta minulle tää oli metsä. Mä yritin joka päivä 5 minuuttia kävellä. Oikeasti se rauhoittaa paljon mieliä, mutta vielä en tuntunut oikeasti turvalliselta. Se on niin eri. Sitä sanoit myös, että sä olit tottunut siihen, että sun kotikaupungissa se, jos oli hiljasta, tarkoitti, että jotain pahaa on tapahtumassa. Joo. Ja vielä tää oikeasti sota, että ei vain mulle, varmaan että kaikki ihmiset, jotka tulevat sodasta, ne sanoo, että kuinka hiljaisuus voi olla pelottavaa. Mä muistan, kun mä tulin Suomeen, kun mä olin vastaanottokeskuksessa, mä en voinut nukkua. Koska mun mielessä oli tosi hiljaa. Itse olen kasvanut Damaskuksessa, ihan pääkaupungissa, mitä tarkoittaa, että meteliä kuuluu ihan koko ajan, vaikka keskiyöllä.
Ja sitten tuli sota, mitä tarkoittaa, että kun hiljaa kuuletaan, sitten pommi on tulossa teidän kotiin. Ja mä en jaksanut hiljaisuus. Nyt mä oon vähän erilainen, mutta vielä mä toivon, jos löytyy vähän yöllä enemmän elämää kyllä Suomessa. Että se on ihan erilainen merkitys, mikä suomalaisilla on. Kiitos. Siellä Jasser ja Claudia molemmat nyökkäilette. Haluatteko kommentoida jotenkin tätä kaunista tarinaa? Tämä on niin tuttu, että vaikka mulle metsä ei ole hirveän pelottavaa, mutta tämä on niin yleistä, että kun ulkomaalaisena tulee Suomeen ja ei ole tottunut tähän täyteen hiljaisuuteen, niin se on hyvin pelottavaa. Ja niin kun, jos menet saksalaiseen metsään, sä tiedät, että muutama kilometriä ihan sama mihin suuntaan, niin seuraava kylä tulee vastaan, kun siellä on niin paljon. Siis Suomi ja Saksa on suurin piirtein samankokoiset, mutta niin paljon enemmän ihmisiä, niin aina se et eksy. Mutta täällä, kun sä lähdet metsään, niin, ja joku sanoo, että nyt me mennään metsään, niin sitten ajetaan 2 tuntia syvään metsään. Mitä jos täällä tapahtuu jotain? Me katkee jalkaa tai jotain, niin missä seuraava sairaala? Kuka auttaa? Että vaikka keski-eurooppalaisena niin tämä on alussa vähän haastavaa, kun joku kutsuu metsään ja sitten mennään, niin ajetaan 2 tuntia johonkin metsään. Toi on niin eri, koska siis vaikka Saksassa ja Suomessa on paljon samaa, niin meidän siis rakennuskanta on niin erilainen. Et Saksassa tosiaan on noita pikkukyliä, kaupunkeja hyvin paljon lähempän toisiaan. Mutta Suomessa on 1 asunto siellä, toinen täällä ja hyvin paljon tyhjää välissä. Et täysin erilaista. Mutta mitäs Jasser, tuleeko jotain? Joo. Ehkä pelkästään nimi metsä, että niin ihmiset heillä on mielikuvitus siitä, että niin tämä on metsä pelottava ja tällaista, mutta täällä Suomessa että kyllä hyvin turvallinen, että mä niin itse asun niin ihan metsäpäin, että kyllä niin nautii paljon luonnossa. Täällä pelolle on kotoutunut tosi hyvin. No nimenomaan. Mites sit vielä toi, kun sä mainitsit Lama, että olet nyt sosionomi-opiskelija. Mä väärin kirjoitin meidän esittelyyn, Jasser, että sä oot arabian kielen opettaja, mutta se meni väärin. Se meni väärin. Miten se oikeesti on? Mä oon arabian kielen neuvoja. Mä teen töitä niin maahanmuuttajan monikielen neuvonnassa. Ja se on osa kansainvälisestä palvelusta täällä Tampereella. Joo. Joo. Miten sitten sen työn kautta, kun sä kohtaat ihan valtavasti ihmisiä ja nämä asiat, mistä me puhutaan sulle monella tavalla arkeen, niin minkälaisia tapauksia, mainitsematta tietenkään mitään nimiä, on tullut vastaan just tästä aiheesta rasismia? Joo, no jos niin mietitään siitä, että arabian kielen ja kun 2015 niin tosi paljon ihmisiä vielä, mitä niin syrkee niin ihan niin mun sydän, että vielä niin vastaanottokeskuksessa ei edes niin säännöt mitään niin oikeudet täällä Suomessa ja perhettä ja niin edelleen. Ja sitten vasta kun tuli myöhemmin sotan Ukrainassa, sitten siihen niin heti niin otettu kaikki vastaan. Ja sitten heillä, kun puhutaan ehtisvertaisuus ja kaikki, monet niin ihmiset nousivat siitä esille, että tämä on niin miksi niin meillä ei ole tarjottu sama palvelu siinä aikana. Miksi vielä me ei päästy vielä edes kuntaan jäseneksi? Niin, tällaisia kysymyksiä tulee usein niin meillä. Sitten nyt on, kun on uusi hallitus ja monet niin pääsee katsomaan siitä hallitusohjelmaa, että siitä niin asettuu tosi korkea niin kriteerit, mitä ihmiset esimerkiksi pysyväilyskoulupaa tai jopa suomalaiset on vaikea päästä niin siihen asti, mitä on edellytykset on tulossa, jos pääsen siitä läpi. Aivan. Mites Claudia, sinulla on tietysti vähän eri tilanne yliopistolla, mutta kun viittasit aikaisemmin siihen, että sä oot siellä omassa kuplassa, niin miten tätä rasismikysymystä siellä kuplan sisällä
sitten tarkkailla. Mä oon monissa tosi hyvissä kuplissa. Mä oon Pispala kuplassa, mikä on tosi hyvä yliopistokuplassa ja sen yliopiston niin kuin kielikeskuksen kuplassa kaiken lisäksi, eli kieli-ihmisiä, kaikki sellaisia ihmisiä, jotka niin kuin, tietää, niin kuin, mitä tarkoittaa puhua monta kieltä, osoittaa, niin kuin, tai siis, niin kuin, osoittaa mitään käyttäydytään niin eri kulttuureissa ja niin edespäin, että siis niin kuin se on siinä on monta kivaa kuplaa, mutta kyllä siis monta kertaa olen, siis ei ainoastaan kontekstissa, mutta aika monissa konteksteissa usein ollut se kiintiö ulkomaalainen, niin sitten mä ajattelin, että okei, sitten mä oon se kiintiö ulkomaalainen, ehkä mä voin vaikuttaa nyt. Ja mä otin sen niin kuin hyvänä asiana vastaan. Mutta tietysti niin Suomessa kesti kans jonkin aikaa myös yliopistolla, että siis jos haluttiin oikeasti olla kansainvälisiä, niin mitä se tarkoittaa? Niin se ei tarkoita, että meillä on tässä nyt muutama ulkomaalaisia, jotka ehkä puhuu suomea tai sitten ehkä ei. Ja sitten niin kuin ulospäin näytetään, että okei, no niin, tässähän ollaan kansainvälisiä, koska meillä on ulkomaalaisia työntekijöitä, paitsi että ei sit, niin kuin oikeastaan ollut, koska meillä ei ollut ehkä yhteistä kieltä, tai sitten kun oli, niin kuin kuka lähtee konferenssiin, kuka saa apurahat ja niin edespäin. Eli kyllä siis se on nyt paljon parempi kuin ehkä vielä 15 vuotta sitten, mutta se on kehitys ja sinne menee aikaa. Mutta mun mielestä se alkaa olla aika hyvällä mallilla. Ainakin siellä. Ainakin siellä. Mutta entäs sitten, kun puhutaan englannin kielestä yliopistolla, yliopisto on nyt yhdistynyt muiden korkeakoulujen kanssa täällä Tampereella. Englannin kieli on tullut osin sitten pakolliseksi toiseksi kieleksi sinne, niin onko se tehnyt Tampereen yliopistosta vaikka kansainvälisemmin? No se, että puhut englantia, niin ei susta kansainvälinen. Eikä yksi international tai intercultural communication course ei susta kansainvälinen. Mutta siinä on nyt viralliset kielet yliopistolla, siis suomi ja englanti, mutta mitä se arkipäivän tasolla tulee olemaan, niin se vasta muodostuu ja se vasta tulee. Eli nyt se on vasta linjattu, mutta jos tätä oikeasti halutaan aidosti, niin siihen pitää satsata. Jos haluaa aidosti, että kaikki osaa yhtä hyvin suomea ja englantia, niin sitten pitää satsata siihen, että kaikki osaa hyvin englantia ja kaikki osaa hyvin suomea. Se tarkoittaa, että sinne pitää laittaa rahaa ja aikaa, että kaikki osaa sen niin kuin sillä tasolla, kun työnantaja haluaa. Toit Claudia, kun käytiin tätä keskustelua ennen, niin esiin myös sen lasikaton, mikä tulee yliopistossakin esiin. Niin, tai siis en tiedä mitä niin kuin muissa, siis isommissa firmoissa, en osaa sanoa siitä, mutta siis koska susta tulee, tai siis mitä se vaatii, että susta tulee tiiminvetäjä, esimies, tiedekunnan johtaja ja niin edespäin, niin sinne menee varmaan vielä muutama vuotta ennen kuin tämä on täysin normaali, että se voi olla kuka tahansa. Aivan. Jolla on niin kuin edellytykset ja halu siihen. Koska se menee myös, tai siis niin kuin menee vähän molempiin suuntiin, koska siis jos sut ei rohkeuteta siihen, että hei, haepas siihen paikkaan, haepas siihen esimiespaikkaan, niin sitten sä aina ajattelet, että no en mä ehkä nyt vielä niin hyvin osaa suomea, tai ehkä mä en ihan vielä niin kuin kaikki nämä
rakenteet tässä ymmärrän, että jos mä nyt, niin kuin, mikä on konsistori, mikä on tämä ja tämä, niin niitä osaanko mä näitä asioita, niin, mutta jos joku rohkeasti sanoo, että hei, kyllä sä tätä osaat, niin hae. Mutta se vaatii myös että on sellaisia ihmisiä, jotka sanoo, että kyllä sä osaat tätä. Ja antaa mahdollisuuksia siihen ja sitä se vaatii kyllä. Herääkö teillä kommentoitavaa tähän näin? Ei. Hyviä vaan, ne ei nyt kuulu nauhoilla. Mutta mun täytyy mainita tässä kohtaa se, että Lama, sinut valittiin myös Suomen pakolaisnaiseksi. Mitä se tarkoitti sinulle? Oliko se sitten semmoinen luottamuksen osoitus, kannustus, mistä just Claudia puhuu? Vai minkälainen juttu se oli sinulle kokemuksena? Oikeasti, että se ei näkynyt enemmän että mun päivässä. Että vaikka monissa kerroissa mä unohdan sanoa, että mä olin vuoden pakolaisnainen 22, mutta esimerkiksi, että jos nyt mä luotan itseni enemmän. Että tää on oikeasti merkittävä juttu. Ja vielä mä huomaan, että nyt ihmiset luottaa minut paljon enemmän kuin mikä oli aiemmin. Vaikka mä olen sama henkilö, mulla on samat kokemukset, sama elämän tarina, mutta yhtäkkiä sitten ihmiset luottavat minut enemmän, uskovat minun tarinaa enemmän ja haluavat kuunnella minulta enemmän. Kyllä mä tiedän, että kaikki täällä, että kaikilla ihmisillä, ei vain evankelumalaisilla, mutta kaikilla ihmisillä on jotain, mitä oikeasti joku on kiinnosta kuunnella. Mutta se on vähän hassua, että jos sulla ei ole mitään nimekkeä, sitten ei halua kuunnella. Että mä oon tosi kiinnostunut aina keskustella ihmisten kanssa, eri ikäisten kanssa ja eri tasojen kanssa, että aina mä huomasin, että kaikilla on jotain, mitä voi opettaa ja kertoa. Mutta oikeasti, että ennen kuin minulla oli tämä vuoden pakolaisnainen nimi, ei ihmiset kiinnostuneet kuunnella minulta, että vaikka että jäsen just sanoi ennen, että kun me lähdetään meidän hakemukset, kuinka vastauksia me saadaan oikeasti, vaikka emme saa oikeasti kiitos hakemuksesta, vain jos se on automaattisesti vastaus. Aivan. Mutta muuten mä muistan, että mihin mä lähden hakemukseen, mä en saanut mitään, vaikka mulla on kotimaassani yliopiston tutkinto, mä osaan monta kieltä. Ja koko ajan mä ihmettelen, että mä haluan kokeilla vaikka päästä tuo haastatteluun. Mä oon päässyt vain kerran tuo haastatteluun ja mä en päässyt sinne töihin. Mutta kaikki muu mä en päässyt. Ja tää oikeesti joskus, ei joskus, oikeesti tämän kokemuksen jälkeen ihmiset uskoo, että oikeesti mä en ole hyvä. Ehkä en ole riittävää Suomen töihin. Kun mä oon lähtenyt varhaiskasvatuksen töihin, mä oon lähettänyt sinne hakemuksen, mutta mä en päässyt vaikka haastatteluun, mutta sitten yksi työntekijä on nähnyt minua päiväkodissa, kun mä vien mun lapsia ja sanoi, miksi et tule päiväkotiin töihin? Mä sanoin, että olen lähettänyt sinne hakemukseen, mutta mä en päässyt haastatteluun. Ja hän ihmetteli, kun hänen mielessä, että mulla on hyvä kokemukset. Ja kun hän kertoi minusta, sitten mä oon päässyt töihin. Aivan. Ja se on sama nyt tämä vuoden pakolaisen kanssa, että kun suomalaiset kertovat minusta nyt, helposti ihmiset luottaa. Että vaikka oikeasti, että minun naapuri, että aiemmin, vaikka mä oon elänyt mun kodissa monta vuotta, hän ei yrittänyt vaikka moikkaa minua aamulla. Ja. Mutta nyt tämän linnanjuhlan jälkeen hän itse tuli sanomaan minulle, moi, miten linnanjuhla oli? Mä olin, aha, muistatko nyt, että mä olin sinun naapuri? Että se oli vähän surullista, mutta oikeasti pitää sanoa, että mä olin onnikas. Että alussa mä oon ajatellut, että miten tää vuoden pakolaisnainen nimi voi vaikuttaa mun elämään. Kun monelle oikeasti se auttoi paljon, ne pääsee tosi paljon eteenpäin. Mä oon ajatellut silloin, että tää ei voi auttaa minua, koska mulla on perhe. Mä olin äitiyslomalla, koska sama aika kun mä oon saanut sen, mulla oli vain viikko ennen laskettua päivää, se oli vähän hassu. Ja
kaikki nämä tarinat on tapahtunut äitiyslomalla. Että oikeasti mä en tiennyt, että voiko tämä vaikuttaa tuon hankeminen tai mun opiskelu. Se vaikutti vähän mun opiskeluun huonosti, koska on vähentänyt aikaa opiskelemaan. Mutta muuten mun elämässä se vaikutti tosi paljon. Ja oikeasti se vaikutti mun tunteet tosi paljon. Että koko ajan mä oon ajatellut Suomessa, kun mä näin joku lähtee joku töihin, aina mä oon ajatellut, että ehkä hänellä on parempia taitoja, ehkä mun tarvii tehdä tätä ja tätä, vaikka mä oon tehnyt tosi paljon koulutuksia. Mutta koko ajan mä oon ajatellut, että tarvii tehdä lisää, tarvii osata suomea enemmän, että sitten mä pääsen tuon paikan, mihin mä haluan. Mutta jos puhun suoraan, että aina, että oikeasti asiat ei ole näin. Jos ihmiset tunnee sut, se on paljon lyhyempi matka, mihin haluat ja toivot. Se täytyy sanoa Lama, että älä koskaan ikinä muutu, älä lakkaa puhumasta suoraan. En ollut ainut suomalainen, joka katsoi linnanjuhlia. Yleensäkin melkein puolet suomalaisista ainakin katsoo linnanjuhlia. Ja varmaan yhtä moni näki sitten haastattelun, jossa sinä olit siellä linnanjuhlien vieraan. Mietin sitä, että jos niinku työhaussa ei vastata, niin sinun kohdalla se olisi aika hyvä ottaa se klippi, laittaa sinne liitteeksi. Sitten voisi tulla ehkä vähän samoja reaktioita kuin tällä naapurilla, joka sitten yhtäkkiä alkuukin moikkaamaan. Vaikka surullista, mutta sitten voisit nauraa tälle. Olla sitten vaan jotenkin. Täällä mun mies on paikalla. Mun mies tekee ihan näin. Vaan aina näyttää ihmiselle video, että me oltiin linnanjuhlassa. Mä en tee tätä, mutta vaikka jos sanoo moi, mitä kuuluu, sitten hän näyttää video. Me oltiin linnanjuhlassa yhdessä. Ja aina mä kysyin, että miksi näytät, hän sanoi. Sitten jos hän ajattelee jotain, hän tiedää, että me oltiin linnanjuhlassa. Sitten että hän poistaa vähän ennakkoluuloja, kun hän tekee näin. Ihan loistavaa. Vitsi mikä, kun puhutaan niin kuin jään rikkomisesta, niin toi on aika loistavaa. Tarkoittaa sitä, että sen jälkeen ihmiset alkaa nauraa ja onkin yhtäkkiä kädet näin. Näyttää, että tulet tänne. Tehdään pieni koe. Kuinka moni täällä on ollut linnanjuhlissa? How many people here have been in the presidential castle? So, you two, siis sinä, Lama, sinun miehesi sekä yksi henkilö. Eli 3 henkilöä. Tämä on kuitenkin jo prosentuaalisesti aika iso määrä, koska suomalaista se on kuitenkin hyvin paljon pienempi yleensä. Mutta pointtasin vaan tässä, kuin merkittävästä asiasta on kyse. Kun me ollaan nyt tässä näin eri tavoin sanallistettu tätä tilannetta, että mitä tarkoittaa rasismi Suomessa, on puhuttu tämmöistä esimerkkeistä rakenteellisesta rasismista ja sitten arjessa olevasta rasismista. Ja se oli ihan älyttömän hyvä Lama, mitä toit esiin, että tämän hallituksen näiden rasististen ulostulojen myötä on tullut selväksi ihmisille, jotka ei ole ymmärtänyt, mitä rasismi on, niin nyt tietävät, mitä rasismi on. Ja sitten toisekseen, ihmisille on tullut myös selväksi, että kuinka moni ihminen ei ole rasisti. Ja kuinka moni ihminen vastustaa tuollaisia rasistisia ulostuloja ja tuommoista rasistista ajattelua. Se on tosi tärkeää. Ja tähän niin haluaisin niin vetääkin sen, että me ollaan nyt tunnistettu tämä ongelma, rasismi. Sanallistuttu se, että mitä se käytännössä Suomessa tarkoittaa tänä päivänä. Niin otetaan loppuun sitten semmoinen ajatusleikki. Kun tilanne nyt on paha, niin mikä sitten olisi se toivetila? Mikä olisi semmoinen, niin kuin, mitä pitäisi tapahtua, että me saavutettaisiin semmoinen tila, jossa kaikilla on hyvä olla? Eli kun me on nyt tunnistettu tämä tilanne, minkä takia tällä hetkellä Suomessa on paha olla, koska on rasismia ja epäreilua kohtelua ja syrjintää. Niin minkä pitäisi muuttua, että täällä olisi hyvä olla? Mun mielestä, että aina koulutus mitä auttaa eniten. Että et voi nyt yhtäkkiä sanoa 40 tai 50 vuotta ihmiselle, että nyt lopettakaa olla rasismia. Että se pitäisi aloittaa ihan varhaiskasvatuksessa, koulussa. Ja kyllä, että nämä hetket näkyy, että meidän
Että esimerkiksi, että kun mua opetetaan lapselle, että täällä meillä on Suomessa erilaisia uskontoja, erilaisia juhlia, erilaisia kieltä. Kyllä sitten myöhemmin, kun hän kasvaa, ei ihmettele ja ei mitään tule pahoja ennakkoluuloja, kun hän näkee erilaisia ihmisiä. Itse olen kasvanut, mä oon kertonut monta kertaa, että mä oon kasvanut Damaskoksessa ja vielä mä oon kasvanut alueella, jossa meillä oli täynnä ulkomaalaisia. Ja mä huomasin just kun mä tulin Suomeen, että mä en ikinä ajatellut, että mistä tää on ja mikä uskonto hänellä on ja minkälainen hän on, jos hänellä on tää nimi tai tää uskonto tai tämä kulttuuri, koska olen kasvanut heidän kanssa. Ne oli minun kaverit, ne oli minun ystävät. Ja oikeasti jos me tehdään meidän lasten kanssa, että kun he ovat päiväkodissa ja koulussa, me pitäisi aloittaa heidän kanssa, että he ovat sinun ystävät, mitä tarkoittaa, ne on ihania ihmisiä. Ja kyllä, että minulla näkyy helposti, että aina minulla oli paljon helpompi olla ihmisten kanssa, jotka he ovat alle 30 vuotta tai 40 vuotta. Ei ikinä saanut heiltä mitään kommentteja, mutta aina nämä pahat kommentit oli ihmisiltä, jotka he ovat yli 40 vuotta. Ja aina jos mä sanon esimerkiksi, että mä olen syrjässä tai kun he näkevät, että mä olen muslimi, niin sanon, joo, mun paras kaveri esimerkiksi, että on muslimi. Hän laittaa tätä ruokaa tai hän osaa arabiaa ja ne osaa, että mä muistan, kun mä olin koulussa, että monet nuoret lapset, mä olin yläkoulussa, että monet nuoret sanoivat mulle, että hei habibi, että ne oli iloisia ja haluavat näyttää mulle, että he osaavat muutama sanoja. Ja silloin mä oon ajatellut, että hyvä, että Suomi on ihan oikealla matkalla. Koska oikeasti, että pitää laittaa lasten kanssa. Että kyllä se on hyvä opettaa aikuisille, mutta mun mielestä aikuiset ei voi paljon vaikuttaa. Mutta mä oon aikuinen. Opeta mulle, mitä tarkoittaa hei habibi. Rakas. Että se on sana, mitä melkein kaikki tietää. Että tiedätkö kaikki tällä vielä? Kaikki käytetään sana. Että koska oikeasti nuoret oppivat tosi paljon toisilta ja varmaan huomattavaa kaikille perheille, että lapset oppivat tosi paljon enemmän kavereilta kuin vanhemmilta. Ja sitten, että vanhemmat pitää tietää, että minkälainen kaveri hän on, jos hän on muslimi tai jos hän on hinduisi, vaikka mistä hän on. Että se on hyvä tietää, että mitä se tarkoittaa, mitä hän tekee. Ja vielä, että ammattilaisille pitää opettaa paljon enemmän. Itse kun mä olin päiväkodissa, mä muistan, että meillä oli lapsi, joka hänellä oli naru hänen vatsassa. Mä yritin leikata. Sitten ennen leikata mä oon ajatellut, mitä jos tämä tarkoittaa jotain hänen kulttuurissa? Heitä tuli mieleen, koska itse olen erilaista kulttuurista ja mulle on tapahtunut, että esimerkiksi joku ajattelee, että ei haita, jos mies tulee, jos mulla ei ole huivi päässä. Se voi kuulostaa vähän oudolta, kun mä sanon, että ei odottakaan, mun pitää laittaa huivi. Ja sitten kun mä yritin leikata tämän nuoren, mä oon ajatellut, että ehkä se tarkoittaa jotain hänen kulttuurissa. Kun mä kysyn vanhemmalta, niin sanon, joo, kiitos, että et ole tehnyt, se on iso juttu meidän uskonnossa. Ja mä olin, okei, että oikeasti että mä olin tyhmä. Jos meillä on lapsi tästä uskonnosta, mun pitää lukea paljon enemmän hänen uskonnosta, että en mä tee sitten mitään väärin hänelle. Että jos nyt kaikki on paikalla. Emme voi vaikuttaa, että se on hassu, että kun tehdään rasismia, koska nyt ollaan tässä, että mitä haluatte, että varmaan nämä kaikki ihmiset eivät lähteä pois. Ja oikeasti jos ne lähtevät pois, kuinka se huonosti voi vaikuttaa. Nyt ollaan tässä, opetetaan toisista, opetetaan elää ihan toisien kanssa, että se on paljon helpompi. Kyllä. Mä olen samaa mieltä siitä, että kyllä siis lapsista on helpoin aloittaa, mutta mä väitän, että kyllä aikuinenkin voi oppia. Ja se, siis kouluissa muistan silloin kun puhuttiin koulukiusaamisesta ja kun se aloitettiin se keskustelu ja missä koulut ovat nyt sen asian kanssa, niin niin mun mielestä sama voi tapahtua myös sen niin kuin rasismin ja kielenkäytön kanssa. Ja toivon, että kielenkäytöstä puhutaan, että miten puhutaan toisillemme. Ja mä toivon myös, että jos mä saisin toivoa, niin että niin kuin kaikki aikuiset joskus oppisikin ihan täysin uuden kielen, että ymmärtäisi, että mitä se tarkoittaa, mikä vaiva pitää nähdä, että pääsee tietylle tasolle jonkun kielen kanssa ja ymmärtää samalla, mitä se tarkoittaa, kun
kun joku tulee mun maahan ja yrittää oppia mun kielen, niin kuinka mä voin häntä auttaa? Eli kyllä siis, kun on itse siinä tilanteessa, joskus ei pelkästään lomamatkalla, mutta joskus minä olen ehkä ollut vaihto-opiskelijana ehkä pidempään vaihdossa ja sitten tiedän itse miltä tämä tuntuu ja miltä se tuntuu, kun mä yritän puhua heidän kielellä, niin mitä se vaatii ja miltä se tuntuu. Niin mä toivon, että jokainen saisi oppia aikuisellekin täysin uusia asioita, kuten esimerkiksi kieli, niin kyllä se empatia, jota sä opit myös sitä kautta, että tiedät, että okei, miltä se tuntuu, kun joku yrittää oppia suomen kieltä, mutta sitten miltä se musta tuntuu, kun mä yritän oppia vaikka puolan kieltä tai joku toinen. Niin se on iso vaiva, mutta se tosi palkitseva asia. Joo, mulla on pieni kommentti tähän, että olisi vielä hyvä, että esimerkiksi kun he yrittävät puhua ihmisille, jotka eivät osaa hyvin suomea, sitten hän puhuu hänen kanssa ihan matalalla tasolla, ei vain kielellä, mutta aivoilla. Että en tiedä, miksi se tuli mieleen, että jos hän ei osaa hyvin suomea, se tarkoittaa, että hän ei ole taitava tai hän ei ole hyvin koulutettu tai hän ei ole oikeasti täydellinen aikuinen. Ja hän unohtaa, että tämä sama henkilö varmaan osaa täydellisesti vähintään hänen oma äidinkielen. Ja et tiedä oikeasti minkälainen tausta hänellä on. Että se tapahtuu tosi paljon, että kun joku aloittaa oppia kieltä, varmaan tapahtuu hänellä kanssa tosi paljon, että muut eivät halua kuunnella hänen ajatuksiaan tai tulee tämmöisiä hetkiä, että sä et ymmärrä tai et osaa tai olet tyhmää. Se tapahtuu tosi paljon ja tapahtuu enemmän nuorille kuin aikuisille. Mites Jesse? Joo, että mun viestittänyt siitä, että ihmiset on ihmisiä, katsotaan heitä, että ei itse valitse missä mä syntyy tai minkä väri mun silmä tai mun iho ja niin edelleen. Tai mä oon ihminen, että katso mua ihmisenä. Niin, sen lisäksi, että ollaan täällä Suomessa samassa vaivassa, että ei me ehkä toisaalta eri suuntaan, että jotain kaikki pääsee samaan ymmärryksiä. Aivan. Joo. Aivan. Miten sanot, kun siellä kohtaat työssäsi paljon ihmisiä, jotka kamppailee nimenomaan vaikka näitä eri kielten kanssa, kun on hankalaa ymmärtää tai tulla ymmärretyksi. Mikä sun neuvo on? Miten sä rohkaiset? No, mä hetkellä nyt aloitin Selko-Suomi, että meillä ihmiset alkaa vähän pikkuhiljaa rohkeilla, että käytetään omaa suomen kieltä, että pikkuhiljaa pääsee ihan suomalaisten yhteiskuntaan ja oma asiointi suomella kielellä. Kyllä. Se tuntuu hyvältä. Se tuntuu hyvältä, että hänellä tuli siitä tunne, että mä kyllä osaa ja kyllä. Pystyy tehdä. Miksi lähteä asioon omalla äidinkielellä, että kyllä pystyy hoitaa asiat. Aivan. Ja siellä Claudialla. Niistä toiveista vielä, että kyllä sitten saisi ottaa Pispalasta vähän mallia. Kun mun sanoin, että mä asun aika monissa hyvissä kuplissa, niin Pispala on yksi niistä. Ja täällä on oikeasti se, myös aikuisten kesken semmoinen henki, että tyyliin futisjoukkueessa, osaatko pelata futista hyvä ja sä oot mun kaveri, niin täällä on vähän samaa, että täällä ihmiset tekee niin paljon yhdessä, järjestävät juhlia, pyörittävät tämmöisiä paikkoja, kuten saunaa, kirjastoa tai huvilaa, missä me nyt ollaan, niin apukesiä tarvitaan koko ajan. Ja sitten kun sut pyydetään aina mukaan, kun esimerkiksi kysytään, että osaatko laittaa ruokaa, osaatko järjestää juhlia, niin hyvä, tuu mukaan. Ja sitten sä oot mukana yhdessä asiassa, niin sut pyydetään heti seuraavaankin mukaan, koska se olit niin hyvä siinä ja apukesiä aina kelpaa. Niin mun mielestä tää on tosi hieno asia, että täällä se on niin helppoa. Täytyy sanoa, itsekin asun täällä Pispalassa, jos muistetaan, niin tämän keskustelun jälkeen niin katsotaan semmoinen pieni video
Sen videon nimi on Pispala koko maailma. Se on kuvattu semmoisessa uittotunnelissa, joka on rakennettu tämän harjun läpi, kun aikanaan yritettiin tunnelia pitkin saada veneitä kulkemaan tuolta Pyhäjärveltä Näsijärvelle. Se tunneli kun valmistui, siinä kerkesi palaa yksi kirkko ja ikävä kyllä yksi rakennustyömiehistä menehtyi, mutta tunnelia ei koskaan saatu käyttöön. No, sitten se oli tyhjillään ja skeittarit kuvasi siellä tosi hienon videon, joka me voitaisiin katsoa lopuksi, koska siinä kuullaan Lauri Viidan, joka on suomalainen kirjailija, joka kävi koulun tuossa Pispalan harjun päällä olevassa koulussa. Lauri Viidan alakoulussa siinä, mitä hän oli ehkä 10-vuotias, kirjoitti esseen Pispala koko maailma. Ja siinä kerrotaan muun muassa siitä, että Pariisissa ranskalaisilla on Eiffeltorni, mutta meillä on haulitorni ja käydään läpi tällä tavoin. Se on tosi hauska, mutta katsotaan riittääkö aika siihen. Palataan vielä tuohon Pispalaan. Ja tässä on hyvä paikka kertoa tästä meidän Pispalan toimijoiden yhteisestä kampanjasta rasismia vastaan. Siinä otettiin kantaa tähän poliittiseen tilanteeseen ja Claudia, se olet juuri sinä, joka koki, että tai ajoit oikeastaan sitä, että tähän täytyy saada tämmöiset konkreettiset esimerkit siitä, että mikä olisi se Pispalan turvallisemman tilan resepti. Ja siihen me laitettiin ohjeita. Ihan niin kuin kaikille, koska siis kaikki on vähän niin kuin lapsen asemassa, aikuisetkin tässä, kun opetellaan olemaan. Niin haluatko sanoa jotain niistä? No siis, siis aika usein sanotaan hyvin yleisesti, että no mitä me toivotaan ja mitä me halutaan, mutta jos meidän pitäisi niin kuin elää sitä arkipäivän tasolla, niin sitten meidän täytyy muuttaa sen niin yksinkertaiseksi, että tietää, okei, että tätä se tarkoittaa, tätä se vaatii minulta. Ja se, niin kuin mä sanoin, että pandemian jälkeen niin tai siis muutama, ei kaikki, mutta jotkut ihmiset ei enää osannut käyttäytyä. Ja se näkyy niin kuin eri paikoissa. Esimerkiksi Rajaportin saunalla meidän piti taas kertoa ihmisille, mitä on saunarauhaa ja miten se turvataan. Itsestäänselvyyksiä, mutta ilmeisesti itsestäänselvyyksiä täytyy joskus laittaa ylös. Ja tämä on myös se meidän resepti, eli mitä se tarkoittaa ottaa arkikäyttöön niin nämä asiat. Eli miten huomioidaan muita ihmisiä, miten puhutaan toisillemme, mitä se käytännössä tarkoittaa. Yritettiin, tämä on vielä hyvin niin kuin sanotaan ensimmäinen versio ja toivottavasti tästä tulee vielä keskustelua ja toivottavasti niin kuin listaa jotenkin niin kuin pitenee, mutta tämä oli nyt semmoinen ensimmäinen niin kuin ajatus, miten se voisi tai siis miten se voisi ottaa käyttöön ihan konkreettisesti ja siitä lähdettiin liikkeelle. Kyllä, ja nimenomaan jotenkin tehdä sellaista siltaa sille, että maahan tuleville ihmisille ei ole valmiiksi itsestään selvää, miten täällä tulisi käyttäytyä. Ihan samoin kuin meille täällä Tampereella ei ole itsestään selvää, vaikka miten Rovaniemellä tai Lapissa on aina toimittu. Ihan tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä tuotiin, että se on niin kuin hyvä kertoa. Ja sitten toisinpäin hyvä kysyä. Ja ihan sitten niin kuin hyvin alkeellista. Mutta niin, ja se nimenomaan, että niin kuin sanoit, että no ainoahan täällä on toimittu näin. Niin. No kerro mulle miten. Ei edes Suomen sisällä tiedetään, miten on täällä aina toimittu. Sepä. Ja sitten me haluttiin auttaa vähän niin kuin noilla konkreettisilla sanoilla ja säännöillä niin, että ihmisten olisi helpompi kysyä. Eikä vaan olla silleen niin kuin, voi noloa, en minä tiedä. Vaan niin kuin, että se on ok kysyä. Se on ok, ettei tiedä, kun ei kukaan tiedä ilman, että on kerrottu. Eli toivetila, Claudia, oliko se, että koko maailma olisi niin kuin Pispala? No, miksi ei? Tässä vaiheessa voisi siirtyä seuraavaan vaiheeseen,
ja laajentaa tämä keskustelu tästä pöydästä sinne yleisöön. Onko teillä herännyt jotain kysymyksiä? Kommentteja? Tai jakaakaan omia ajatuksia. Kyllä, kyllä. Ja sieltä ensimmäiseksi. Sanotko nimen myös? Kiitos kutsusta. Tulin Suomen kulttuurialainen yhteisöstä. Miten mieltä olette, vaikuttaako tämä uusi rasismikysymys Suomen kuvaan kansainvälisesti, koska Suomen tiedetään käyttävän kaikkia kunnioittavasti? Sanotaan vielä tuohon nauhurille uudestaan tuo kysymys, jos ei mennyt. Mä voisin viedä varmuuden vuoksi. Eli jos voisit toistaa tämän kysymyksen, niin mä annan tämän sulkeen. Kiitos. Miten mieltä olette, vaikuttaako tämä uusi rasismikysymys Suomen kuvaan kansainvälisesti, koska Suomen tiedetään käyttävän kaikkia kunnioittavasti? No ainakin niin kuin voin sanoa, että mitä Saksan mediassa on seurannut, kyllä aika järkyttyneitä oli, mitä täällä tapahtui, kun monta vuotta katsottiin katsottiin Marinin hallitus ja oltiin ihmeissä, että nuoria naisia pääsee johtamaan tämmöistä maata ja sitten yhtäkkiä tulee ihan toisenlainen hallitus, niin kyllä siellä aika paljon ihmeteltiin, että mihin tämä maa on nyt mennyt. Tietysti siihen nyt liittyy vielä niin se koko NATO-keskustelu, jota katsottiin jo ainakin Saksan mediassa vähän tai siis tosi tarkkaan, mitä tapahtuu. Mutta sitten kun uusi hallitus tuli, varsinkin tämän edellisen jälkeen, niin oli kyllä hyvin ihmeissä, jos diplomaattisesti sanotaan. Voi sanoa myös suoraan. Onko teillä lisättävää? Mutta tosiaan on jonkun verran itsekin seurannut Saksaa, mutta kyllähän ihan kansainvälisessä mediassa tästä on käyty keskustelua ja reaktiot olivat aika vahvat. Myös Britanniassa, esimerkiksi Guardian-lehdessä, heti tuli artikkeleja, joissa otsikko jo julisti, että Suomeen äärioikeistolainen hallitus. Niin kyllä tämä on nyt ihan valtavasti vaikuttanut. Ja Saksa, joka on meidän tärkein kauppakumppani, edelleen tilanne on se. Niin Saksassahan, Süddeutsche Zeitung esimerkiksi, mikä on suuri sanomalehti siellä, niin nosti aika isoja otsikoita ja kirjoitti hyvin laajoja artikkeleita tästä aiheesta. Että se ei ihan välttämättä riitä, että siellä käy Riikka Purra tai Petteri Orpo paikan päällä sanomassa, että hei, me emme ole rasisteja. Koska hyvin selvää on, että ihmiset osaavat lukea. Ja hyvin selvää on se, että vaikka maailmalla ei suomen kieltä ymmärrettäisi, niin osataan kääntää. Hyvin selvää on, että jokainen osaa käyttää vaikka Google Translatoria ja saa selville sen, että mitä täällä tapahtuu. Niin kyllähän se vaan valtavasti vaikuttaa. Jos puhut ihan suoraan, Claudia, niin onko jotain muuta sanottavaa? Kyllä sä sanoit jo tärkeimmät asiat. Joo. Ja siihen on tietysti reagoitu. Kyllä. Siihen Süddeutsche Zeitungin kirjoihin. Kyllä. Täällä Suomessa on huomattu, että meitä yhtäkkiä kiinnostaa, mitä täällä Suomessa tapahtuu. Niinpä. Ja sitten se täytyy vielä nostaa esiin, kun esimerkiksi mitä perussuomalaisten, joiden voi sanoa, että tietynlaisena johtajana edelleen on Halla-aho, joka puhemiehenä vähättelee holokaustia ja esittää avoimen rasistisia kommentteja, niin kyllähän se vaan aivan hirvittävältä kuulostaa, kun ajattelee tilannetta saksalaista näkökulmasta. Saksassa kuitenkin toisen maailmansodan jälkeen heti kiellettiin kaikki natsisymbolit, joiden kieltoa Riikka Purra, valtiovarainministeri, edelleen pitää tarpeettomana. Ja tässä Suomi on niin kuin täysin erilaisessa paikassa kuin vaikka Saksa tai oikeastaan koko muu Eurooppa.
miten suhtaudutaan holokaustiin, miten suhtaudutaan toiseen maailmansotaan. Eli hyvä kysymys. Toivottavasti nämä vastaukset hyväksytään. Seuraava käsi nousi sieltä. Raplasin hiuksiani. Mun täytyy nyt keksiä. Pieni hetki. No, mitä mieltä te olette siitä, kun mulla on ainakin muutama tuttava kiinnittänyt huomiota siihen, että esimerkiksi Wille Rydmanilla ja Riikka Purralla on sellainen perhetausta, että heillä on selvästi tarve nousta niin kuin edellistä sukupolvea vastaan. Mitä mieltä te olette tämmöisestä vastareaktiosta, että kun oli tämmöinen esimerkiksi nyt tämä Marinin hallitus, joka joutui tosi tiukkoihin paikkoihin, koska oli korona ja sitten vielä melkein naapurissa sota ja selvisi niistä, niin niitä vastaan kuitenkin haluttiin sitten osoittaa tällä vaalituloksella, että tämä ei nyt mennyt hyvin, vaikka se meni niin hyvin kuin nyt vaan voi mennä. Ja sitten esimerkiksi just Purralla ja Rydmanilla on niin kuin omassa perhetaustassa semmoista vasemmistolaisuutta, ja he on ehkä yhdistäneet sen sitten muihin asioihin, mitkä elämässä voi mennä pieleen. Ja et voiko olla kyse semmoisesta, että tulee niin kuin aina luonnollinen vastareaktio, että miten sellaista pystyisi ehkäisemään, että jos jotenkin tavallaan asiat yhdistyy väärin ihmisten mielessä. Ja samahan on kyse siitä, että jotenkin, että jos kun ihmisiä muuttaa Suomeen, niin samalla ajetaan vaikka joku tehdas alas, niin sitten nähdään niin kuin näiden asioiden välillä yhteys, että työpaikat menee, koska tulee maahan uusia ihmisiä. Tämä on aika laaja kysymys ja vähän sekavakin, mutta saatteko kiinni, mitä mä haen? Että miten vastustaa sellaista tavallaan niin kuin vastustamista, sellaista vastareaktiota? Tämä liittyy siihen polarisaatioon, ja te olette molemmat käyneet polarisaatiokurssin, niin onko teillä tähän jotain? Mitä polarisaatiosta? Mitä minä nyt suoraan tuohon Hannele Richard, kiitos kysymyksestä. Sanoisin, että ensinnäkin sehän nyt on tietysti aika semmoinen reaktio sinänsä, että lapsi haluaa nousta vanhempiaan vastaan. Purran tapauksessa ne vanhemmat oli taistolaisia ja heillä oli hyvin on julkisuudessa avoimesti sanottu alkoholiongelma. Siitä kasvaa tytär, joka sitten haluaa olla täysin toisenlainen ja lähtee sitten politiikassa toimimaan täysin vastakkaisesti. Ja Rydmanin kohdalla hieman samantyyppistä taustaa. Ehkä tuossa voi vastauksena sanoa sen, että kummassakin tapauksessa on kyse vähän samasta ilmiöstä kuin se, kun valjastetaan jonkun asian johtuvan suoraan jostain. Niin miten mä ymmärrän Hannele sun kysymyksen, niin sanoisin näin, että vastaus on just toi, mitä Lama toi esiin koulutuksessa. Että me pystytään tunnistamaan ei näillä asioilla ole suoraa syy- ja seurausyhteyttä. Et sä voi argumentoida noin ja rakentaa olkiukkoa tavallaan. Et se on argumenttina kestämätön. Mä sanoisin niin. Joo. Kyllä siis niin aika paljon on kysymys protestista ja nuori tai aikuinen niin kapinoi, mutta siis äärioikeiston puolueet, onko ne nyt Suomessa ja Saksassa muualla, niin hyvin paljon kuuluu, mitä ne ei halua, mitä vastaan ollaan. Mutta se oma agenda, niin kuin mitä oikeasti halutaan, mitä on se hyvä, minkä niin kuin puolella on hyvä niin kuin taistella tai tehdä asiaa eteen jotain, niin niitä edelleen odotellaan. Mitkä ne on ne asiat, niin kuin minkä puolesta ne on. Niin on tosi helppo sukeltaa sillä viha-aallolla ja sillä, että no niin, tätä ja tätä vastaan ollaan. Ja se protestiasenne. Mutta jos pääset sitten hallitukseen, niin yhtäkkiä sun pitää määrätä, mitä se on, mitä sä edustat, mitä sä haluat. Niin nyt pikkuhiljaa opimme.
valitettavasti, mitä se on, mitä haluamme. Kyllä, ennen kuin Lama kommentoit, niin saanko esittää nopein vaan semmoisen vastakommentin tuohon noin. Koska mistä Claudia puhut, niin siis tässä on kyseessä populismin ydin. Siis lähdetään vaan reagoimaan jotain vastaan, eikä oikeastaan tarjota mitään konkretiaa. Ja me on puhuttu tässä nyt äärioikeistosta, on syytä puhua samaan aikaan myös oikeistopopulismista. Ja äärioikeistolaisia rasistisia kannanottoja on tullut ja oikeistopopulistisen puolueen perussuomalaisten sisällä on tämmöinen Suomen sisu, johon kuuluu niin Halla-aho kuin monia muitakin hyvin korkeissa asemissa olevia. Ja ne on äärioikeistolaisia, mutta koko perussuomalaiset noin niin kuin in grossen ganzen on oikeistopopulistinen puolue, mikä on myös AfD. Mm-hmm. Ja mitä on maailmalta löytyy enemmän maita, missä on näitä oikeistopopulistisia puolueita kuin ei olisi. Niin mä sanoisin, että kyse on oikeistopopulismista ja populismista, kun niin puhutaan näistä. Mutta Lama, ole hyvä. Joo. Että oikeasti mä oon ajatellut nyt tänään, että ajatella vaikka kuinka iso vastareaktio oli, mutta vielä he ovat hallituksessa. Mm-hmm. Ja oikeasti tämä, mikä on tärkein, että lopputulos, että jos joku katsoo nyt, mikä on tapahtunut nyt monessa kuukaudessa, hän miettii, okei, sitten ei haita, että olen rasistinen. Että oikeasti, että jos joku nuori katselee, sitten hän miettii, että mä voin nyt lähteä seuraavalle askelalle. Kun täältä mä en saanut mitään. Ja mun mielestä tämä on tapahtunut tosi paljon Suomessa. Olen nähnyt tosi paljon koulussa ja muissa paikoissa, että aina asiat pahenee, koska oikeasti että riakon vastaus ei ole riittää. Koska he ajattelevat, että se on riittävä puhua, keskustella, ja tämä tehdään tosi paljon vaikka koulussa. Me keskustellaan, pyytää anteeksi ja sitten asiat loppuu. Mutta ei ole mitään oikeasti, että tosi tiukasti ajateltu, että nyt seuraavaa tehdään. Kyllä. Ja. Tämä oli, että oikeasti tosi ilo hetki kaikille rasisteille Suomessa. Anteeksi. Mutta oikeasti sitten he tietävät, että vaikka hallituksessa tämä tapahtuu ja ei mitään tapahtunut, okei, sitten mäkin voin jatkaa ja olla vielä pahempi. Aivan, että antaa niin kuin oikeutuksen. Joo. Ja vähän samoin kuin niin kuin, mitä niin kuin jo alun perin, kun perussuomalaiset nousi hallitukseen, niin tapahtui, että ne vihaiset ja rasistiset ajatukset, jotka ihmisten mielissä oli ollut, kun niin korkeatason ihminen kuin kansanedustaja puhuu niitä ääneen, niin sitten niitä alettiin uskaltaa myös puhua ääneen kadulla. Ja matka sanoista tekoihin ei ole pitkä. Ja tosta, mitä tapahtui, on nyt jo yli 10 vuotta aikaa. Me ollaan tultu tähän, ja tämä, missä me nyt ollaan, on jo hyvin kaukana. Että se raja siirtyy vaan koko ajan. Mikä on ok, mikä on sallittu. Niin se raja siirtyy ja niin kuin mä sanoin, aina yritetään vähän venyttää vielä ja kokeilla, että mihin voidaan mennä, mitä on vielä ok sanoa. Mutta jos niin kuin avoimesti niin kuin sanotaan jo, että no onkohan se demokratia nyt sitten niin kuin jo se, mitä nyt on niin kuin toimiva malli, niin no, jos sitä nyt aletaan jo epäillä, niin ollaan jo aika pitkällä. Kyllä. Oliko siellä jotain kommenttia tähän? Olin näkevinäni, että käsi nousee. Ehkä mä voisin yhden asian vielä nostaa, koska me puhuttiin keskenään, mutta myös me ennen kuin sä tulit, että siis meillä on kaikki Suomen passi myös. Joo. Ja sitten mä puhuttiin myös siitä, että muuttuuko jotain sitten kun meistä tuli myös suomalaisia. Kun me ollaan kaikki suomalaisia myös. Näyttääkö peilikuva erilaiselta? No ei, mutta siis mitä muuttuu? On tietysti se, että nyt saa äänestää, mutta helppo on myös silloin, kun on muualta kotoisin, niin välillä
kun joku asia on hankala tai menee niin kuin ehkä outoon suuntaan, niin vähän niin kuin nojata taakse ja sanoa, no okei, te suomalaiset keskenään hoidatte tämän asian nyt. Että emme puutu tuohon, mutta tämä on nyt teidän ongelma. Nyt se on myös mun ongelma, koska mä valitsin, että niin mä kuulun tähän joukkoon myös. Ja musta tuntui, että niin tämä ei ole enää niin helppoa. Mä en voi nojata taakse ja sanoa, että okei, hoitakaa tämä kuntoon. Ja toisinkin päin multa myös voi vaatia, että hei, sekin kuuluu tähän porukkaan, että sulla on äänioikeus, mutta sä oot nyt myös suomalainen, vaikka sulla on myös toinen passi, mutta jotenkin ainakin mulla se tarkoitti, että nyt mä saan äänestää, mutta nyt on jotenkin, mä en voi enää vetoa siihen, että niin mä vedän se ulkomaalaiskortti silloin, kun mulle sopii. Aivan, nyt sä oot niinku all in. Yes. Mut miten siis ennen kuin teiltä Jassar ja Lama kysyy kommenttia tähän näin, niin täytyy kysyä Claudia se, että kun suomalaisille on aika tuttu tämmöinen niin perushäpeän tunne, että voi että kun nolottaa täällä jotain taas Suomesta kirjoittaa tuolla ulkomailla jotain, joku on hölmöillyt jotain. No nyt aika moni suomalaisia nolottaa tämä rasistinen julkisuus. Niin kolahtaako se nyt eri tavalla, Claudia, sinuun, kun sinulla on Suomen passi? Hävettääkö noin niinku, että vitsi? En mä tiedä, että siihen ei ehkä vaikuttaa se passi. Niin, mutta onko tullut semmoinen, että sinun nolottaa oikein, kun tämmöiset rasistit on hallituksessa? No tietysti, jos saksalaiset kaverit ja perhe kysyy, että hei, mitäs teillä siellä Suomessa? Sorry. Niin. Sama kuin se on aina niin kuin sun maan edustaja. Kyllä. Niin, ja sä oot kaikista asiantuntija tietysti heti, niin vaikka se ei tiedä monista asioista mitään, mutta aina kun tulet toiseen maahan, sä oot heti oman maan edustaja ja tiedät kaiken tästä maasta. Niin se menee. Niin se menee. Ja kyllä kysytään, että hei, mitäs teille siellä Suomessa? Ei ennen kauheasti kysynyt, mutta en tiedä, se ei vaan liittyisi niin passiin. Niin. Ja ylipäätänsä siihen meininkin, koska kaverit ja perhe tietysti seuraa, mitä täällä tapahtuu. Ja moni muukin. Mites sitten, Lama ja onko teidän elämässä muuttunut asiat, kun Suomen passin saitte? Ehkä niin kuin mitä pyörii niin enemmän sosiaalimediassa, niin mitä mä seuraan koko ajan, että enemmän niin mitä nousee siitä niin kuin Ruotsin tilanne, mitä niin heillä nyt tällä hetkellä. Ja että tää niin kuin ihmiset siitä niin ottaa vähän niin kuin ajatuksia, että niin tämä niin maa niin on nyt muuttunut niin huoneeksi. Mutta mulla kun sain passi tai niin ennen passi saaminen, että ei vaikuta mitään, niin ei mitään muuttu, vain että mä pääsen niin vaikuttamaan yhteiskuntaan ja pystyä äänestämään. Että kyllä tuntuu, että nyt mulla on niin tärkeä rooli, että pystyn niin vaikuttaa jotain, vaikka niin pelkästään niin pystyy äänestämään, mutta se on itselleni hyvin merkillistä siitä. Mutta oliko se siis tärkeä juttu teille saada se Suomen passi? Tuleeko nyt mun vuoro? Tulee. Nyt ollaan mulla on tää hassu fiilis, että heillä on ihan suomalaisten ongelmia. Kun mulla on ihan toiset ongelmat passien kanssa. He puhuvat äänestämistä ja politiikasta ja mulla oli tärkeää, että mä haluan passi, koska mä haluan tavata minun äiti. Että oikeasti tää oli minulle kaikista tärkein. Olen syyrialainen, mitä tarkoittaa, että mä olin ilman kotimaa, että Suomi on oikeasti, että nyt minun toinen kotimaa, jos mä en sano ensimmäinen, että se on minun toinen kotimaa. Mä oon tosi ylpeä, että minulla on suomalainen passi. Ja joka paikassa mä sanon, että olen Suomen kansalainen. Kyllä se antaa mulle tää fiiliksi, että olen suomalainen, koska se vaikutti tosi paljon mun elämään. Tähän asti ei vaikuttanut ihan 100%, koska just eilen mä olin kertomassa vähän, että storissa, että nyt 8 vuoteen olin nähnyt mun isä, koska hän on Syyriassa. Ja voitte ajatella, että vaikka mulla on Suomen passi, mä olin töissä ja mulla on tää vuoden pakolaisnimi, että
että mä olin paljon sosiaalimediassa, mutta mä en saa kutsua minun isä tähän, koska hänkin on syyrialainen. Ja mulle kesti 6 vuotta ennen tavata mun äiti. Ja jos joku tietää että enemmän Lähi-idän kulttuurista ja tietää, mitä perhe tarkoittaa. Mulle kesti 6 vuotta ennen tavata mun äiti, koska koko ajan kun mä yritin saada viisumi, vaikka mulla on oleskelulupa täällä Suomessa, mä en saanut, koska mulla on syyrialainen passi. Että kyllä tää Suomen passilla oli paljon merkitystä mun elämälle kuin äänestäminen. Oikeasti mä en ajatellut, että äänestänkö tai ei, koska mun mielessä, että ei ole tärkein, onko mulla Suomen passi tai ei, mutta mulle oli tärkein ymmärtää, miksi mä haluan antaa minun ääni sinne, koska mä huomasin nyt, että nyt tänä vuonna, kun tämä äänestys tapahtunut, että monet ulkomaalaiset, jotka ovat politiikassa, ne puhuu ihan asioista ulkomaalaisten kanssa, jotka puhuvat samaa kieltä. Ne vähän tekee semmoisia, että ei äänestäkää minua, koska mä oon paras. Tiedättekö, että sama kuin meidän kulttuurissa, miten asiat menee politiikassa. Ja mä olin onneksi, että mä ymmärrän vähän asioita, että sitten mä itse päätän, mihin mä haluan antaa mun ääni ja miksi. Mutta oikeasti tämä Suomen passi äänestämiseen joskus käytetään ihan väärin. Yeah. Koska monilla voi olla Suomen passi ja oikeus äänestä, mutta oikeasti hän ei ymmärtä, että kenelle hän pitäisi antaa hänen ääniä ja kuka voi vaikuttaa hänen elämään täällä. Musta tuntuu, että se koskee laajemmin kyllä ihan kaikkia, kenellä on äänioikeus. Mutta kyllä, totta. Ja mä oon kuullut nämä kommentit tosi paljon monissa tiloissa, että nyt ulkomaalaiset eivät äänestä, se on ihan väärin. Ja mä sanoin monta kertaa, että ei ole väärin. Se on parempi olla äänettämällä, että ei ääntä kenellekään, kun antaa sinun ääni väärälle henkilölle. Se on kuin kaikki nämä vahvuudet, että voi käyttää molemmilla tavalla. Kyllä. Onko kommentoitavaa yleisössä tai jotain muita ajatuksia, kysymyksiä? Sieltä taas Hannele, nyt se oikeasti nousi. No, mulle tuli tästä passiasiasta mieleen se, että miten eriarvoiseen asemaan se ihmiset asettaa, ja just, että sama henkilö ennen Suomen passia on ollut tosi erilaisessa asemassa kuin se passin saamisen jälkeen, ja sitten myös tämä just tuolla mielenosoituksessa oli puhe kaksoistandardeista, niin just tämä, että ei niin kuin nähdä sitä, että miten julmaa on esimerkiksi se, että ei pääse näkemään perheenjäseniään, ja on myös sellaisia lapsia, jotka ei pääse näkemään perheenjäseniään. Niin se on mun mielestä, se ehkä on yksi niistä asioista, mitkä suututtaa tässä nykyisessä politiikassa eniten, että jotenkin, että suomalaisuus ja tämä Suomen passi ja Suomessa kasvaminen ja miten sen kukakin näkee, niin että se oikeuttaa jollain lailla niin kuin lähtökohtaisesti parempaan elämään kuin sitten semmoiset henkilöt, joilla ei ole vaikka Suomen passia tai jotka ei ole syntyneet Suomessa. Se tuli mulle tästä nyt vaan kommenttina mieleen. Haluatko joku kommentoida vastaan? Nyökkäyksiä täältä tulee. Mites sitten, jos yleisöltä ei tule enää kysymyksiä, onko teillä herännyt nyt mieleen, arvon panelistit? Kaikki on tyytyväisiä. Että mulle tuli vain tämä kommentti, että se on aina tosi hyvä istua ja keskustella. Että oikeasti, että se auttaa kaikkia ymmärtää asioita paremmin ja oikeasti se vaikuttaa myöhemmin. Että kyllä tulokset ei näky samalla hetkellä, mutta ne näkyy aina myöhemmin. Ja tässä ehkä Claudia, miten se meni, mitä sanoit, että on tärkeää miten kuulla ja tulla ymmärretyksi? Niin, no se, että haluaa ymmärtää ja haluaa ymmärtää oikein. Se ei liittynyt tähän asiaan, mutta se on niin kuin tosi tärkeä asia,
jos keskustellaan, eli jos mä saan jatkaa tätä, siis Laman idea tai ajatus, että niin kuin, mun mielestä se on tosi tärkeä asia, että halutaan ymmärtää ja halutaan ymmärtää oikein. Ja mä en voi ymmärtää oikein, jos toinen ei kertoo oma tarinansa. Ja mä tiedän vähän taustaa ja osaan niin siis sitä enemmän mä tiedän sitä toisesta ihmisestä, sen helpommin niin mä voin niin kuin puhua hänelle ja tiedän niin kuin miten mä suhtaudun eri asioihin, esimerkiksi niin mitä aiheita niin mä en nyt esimerkiksi ensimmäisenä niin tuon pöydälle, koska ne on hankalia ja ne on vaikeita asioita, mutta niistäkin täytyy jossain vaiheessa puhua, mutta ei ensimmäisenä niin kohtaamisessa. Joo. Saanko pieni kommentti ihan viimeistä, että me puhuttiin melkein koko keskustelun aikana, että miten me puhutaan rasistille ja nythän ymmärrän, että tämä on rasismi, mutta oikeasti mitä itse olen nähnyt nyt monessa vuodessa, että jotka kohtelevat tämä rasismia eivät tiedä, että tämä on rasismi. Itse mä en ymmärtänyt monessa hetkeissä, että tämä on rasismi, tämä on suora rasismia, koska esimerkiksi, että mä tulin sodasta, mä tulin Lähi-idästä, joskus, että oikeasti että tuntuu sisällä, että mä olen kiitollinen, jos mä saan olla tässä paikassa. Ja sitten, että sä et huomaa, että tämä on rasismia, että sä teet nyt että liian paljon enemmän kuin mitä tarvii. Tai toi oli tosi paha sinun kanssa. Joskus et huomaa. Kyllä tuntuu, että on jotain väärin, mutta et huomaa, koska olet kasvanut erilaisilla tavalla kuin jotka ovat kasvaneet Suomessa. Aivan. Tai hyvässä paikoissa. Aivan. Ja jos lähden vähän kerimään tätä takaisinpäin ja tehdään pieni yhteenveto siitä, että missä me nyt ollaan menossa, mistä ollaan keskusteltu. Tuohon nappaan kiinni tuohon, mitä Claudia sanoi, että ymmärtää ja ymmärtää oikein, koska on niin monta kertaa mahdollista käydä kenen tahansa keskustelu arkipäivässä. Ja sit sä lähet pois ja oot ymmärtänyt täysin väärin. Ja sit ollaankin menty ojasta allikkoon. Eli jos vaikka Lama ja minä tässä keskustellaan ja sinä kerrot jotain ja sitten mietin, että en nyt kyllä ole ihan varma, että tarkoittiko Lama tätä, niin täytyy kysyä, että tarkoititko tätä? Ja sitten sä voit reagoida, ei, en todellakaan. Tarkoitin just näin. Ja sitten voi lähteä siitä keskustelusta pois tyytyväisenä. Ei ole semmoinen epäselvä mieli, eikä varsinkaan lähde sitten soutamaan sitä venettä väärään suuntaan. Ja sitten myös sen mä haluaisin tuoda tässä esiin, että Lama ja Yasser, te olette Syyriasta. Ja oli kuitenkin aika, jolloin Saksasta mentiin pakolaisiksi Syyriaan. Että niin ajat muuttuu. Suomesta on lähdetty pakolaisiksi, on niin Ruotsiin kuin sitten myös siirtolaisiksi Jenkkeihin. Me ollaan liikuttu kaikki kautta historian ympäri maailmaa. Ja nyt ihmiset, jotka on ollut olemassa aika kauan, on 2023 täällä Tahmelan huvilassa miettimässä sitä, että miten me ollaan tekemisissä toistemme kanssa. Että se on oikeasti hyvä, että me ollaan kaikki aika lapsia siinä mielessä, että oikeasti ei oteta itsestäänselvyyttä. Menisikö tämmöiseen tämä meidän keskustelu? Haluatteko lisätä jotain? Nyt Lama näytti peukkua. Okei. Mutta miten jotain semmosia? Samaa mieltä. Loppulauseita. Joo, tämä oli hyvä lause. Yes. Yleisössäkin ollaan tyytyväisen näköisiä. Ja peukkua näytetään. Oikein paljon kiitoksia tästä keskustelusta. Kiitos paljon. Oliko nyt se Lauri Viitasen Nyt Lauri Viitaa. Otetaan Lauri Viita tähän loppuun. Kiitos kun kuuntelit Soriseva Harju podcastia. Seuraava jakso kuultavissa viikon kuluttua.